Viides kategoria on hyvinvoinnin johtaminen. Ja voittaja on... Harri Gustafsberg! Tämä kategoria on aika laaja, jos miettii hyvinvointia. Ja mä haluan ajatella sitä ei ainoastaan sen kautta, että hyvinvointi on jotain semmoista, että ihminen tuntee voivansa hyvin, vaan se on sitä inhimillistä suorituskykyä, henkisiä voimavaroja, mielen resursseja. Ja paradoksi tässä aiheessa on se, että ihminen ei ymmärrä olevansa kuormittunut, jolloin varsinkin johtaja, jonka tehtävä on tehdä päätöksiä, kantaa vastuuta, niin ei ymmärrä päätösten seurauksista. Ja sen takia tämä aihe on aika, tämä on Pekan kanssa ehdittiin tuossa jutella pöydässä tästä, niin tämä aihe on aika laaja ja tämä on jopa vaikeasti määriteltävissä, mutta eihän niin kuin se työ, mitä mä teen tutkijana tai kirjoittajana tai valmentajana, puhujana, niin eihän tätä tehdä yksin. Että täällä on te, koko te, kööri, niin tavallaan, että mä oon tehnyt muutaman vuoden tätä ammatikseni, ja sitten täällä on paljon ihmisiä, ketkä on sparrannut ja auttanut, ja mä näen sen, että vaikka yleensä voitot määrittelee tappiot, niin tässä vaiheessa se, tai tässä hetkessä se ei ole näin, vaan näitä asioita tehdään yhdessä, me tehdään ne niitä ihmisille, jotka saa sen vasteen ja hyödyn siitä, mitä me tehdään. On tietenkin, tämmöiset tilaisuudet on mahtavia ja hienoja, mutta mä näen nämä tämmöisenä niin kuin nosteena sille työlle, mitä me kaikki tehdään. Ja kiitos, että te teette tätä ja jaksatte olla aktiivisia ja pidätte meistä huolta, koska sitten asiantuntijan ongelma on se, että me kadotaan tähän omaan asiantuntijuuteen välillä. Ja siksi me tarvitaan teitä ja me tarvitaan toisia. Kiitos.